Jos sinulla on keskinkertainen strategia, häviät rahaa. Ouch! Strategia on voittava vasta, kun olet onnistunut tunnistaa kilpailuetunne, teidän timanttinne ja hiotte niitä strategian fokuksilla. Valtaosalla yrityksistä timantit on raakakiviä. Niiden hiominen nostaa arvoa ja yrityksen kannattavuutta. Tee testi. Onko teidän strategian fokukset itse asiassa itsestäänselvyyksiä, joita kilpailijat varmasti myös edistää? Jos näin on, silloin teillä on hygieniatason strategia, jolla on vaikea saada uusia asiakkaita. Pistää miettimään. Aloita selvittämällä kilpailuetu ja fokusoi strategia siihen.